tehkääpä ruumiintarkastus tällä, että aluksi otetaan kaikki vaatteet pois. Juu. No, tuon kännykkä tuossa. Täällä on jotain. Tää? Miten niin? Siinä on minun lipastatkut. Siinä on minun lipat. Älä tunke minun yksityisasioitani. Mitä? Älä tunke minun yksityisasioitani. Niina! Ei oo vielä! Tarkastetaan panttivankia! Penikä! Osuma! Osuma! Kuollut tulee! Olipa se lyhyt peli. Kamppeet miskaan, nyt laittaa poliisiin rynnäkköön, jumalauta! Näytetään mistä se kana pissi ja mitä se tekee. Ja tehdään sitä broileria. Ja sitten syyä se voiton kunniaksi jotain. Inspiraatiopuheita. Ja sitten 300 tuli hau. Meillä katoo kilpikin täällä, niin... Peli käy! Osuma! Siinä on seriffi pois. Osuma! Ja pitääköhän leikata pois tuommoinen, että... Ei. Disney tulee ja sanoo, että joo, että te meidät Star Wars musiikkiin saa käyttää. Meidät. No niin, jatka vaan. Ei. Elikkä tämä tässä on se potta. Keskellä kenttää on tuoli. Ja tämä potta on siinä tuolin päällä. Se aluksi osoittaa johonkin suuntaan, mihin se tuoli nyt osoittaa. Mutta pelin pointti on se, että oma tiimi kääntää sen tuolin sillä lailla, että tämä potan kotkakuvio osoittaa sitä omaa respa-suuntaan. Elikkä ikkunan puolella pelaajat niin tuonne no ja vihreälle seinälle näin. Ja sitten tiimeillä, no sanotaan näin, että nauhalliset kun kääntää pottaa, niin nauhalliset huutaa kotka, ja nauhattomat kun kääntää, niin ne huutavat potta. Peliaika on 5 minuuttia, ja voittajatiimi on sitten se, kun aika loppuu, niin tietää, että kumpaan suuntaan tämä on. Mutta sillä aikaa, jos sä käännät ja saat osumaan, niin sitten sä lopetat sen kääntämisen saman tien. Ja se jää sitten
Toyottaa mihin Toyo? Onko kysyttävää? Ei, no niin, eli aika. Joo, ja käännetään tosiaan sitä tuolia, että selkänojasta kääntää, että ei tuota kypärää rupee itsessään kääntää. Joo, tehdään vielä semmonen, katsotaan, että meidän pitää huutaa se potta, kun me käännetään se meidän respa kohti. Me huutaa sen jälkeen sitten, että seriffi pyyhkimään. Valmis! Joo, ei oo vaan niin chamberi, että... Pelikää! Sheriffi, tuu pyyhkimään! Ah, osuma! Jaa, se tuli ihan eristä suunnasta kuin luulin. Joo, sai. Ei, tässä on suuri. Osuma. Osuma! Minne ne panokset meni? Osuma! Osumat! On! Onko se vielä? Häh? Ehkä on, ehkä ei. Kuolleet ei puhu. Osuma! Seriffi, pyyhkimää! Puolustakaa!
Asuma! Asuma! Puolustatko sä? Peli ohi! Peli Potta! Pyyhkimää! Osuma! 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 Mitä onko siellä? Potta! Pyyhkimää! Osuma! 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 Joo, vaihda, vaihda. Potta! Osuma! Potta! Mitä tää? Osuma! Potta! Koltulle! Peli ohi!
Ohi! Hei Serif, mulla ei kuulla. Tuuhan tänne. Vai putositko nää? Kukaan? I challenge you to a duel. You challenge me! I accept the challenge! Ja nyt ei kukaan puutu tähän. Round one! Fight! Kukaan! Tasapeli. Jep. Finish him! Älä säkä. No, et tällä kertaa. Ohi! Ei. Oh, osuma! Älä säkä. Osuma! Joo, osuit! Ohi! Ohi! Ei sitten. En sä eikä tytä. Osuit. Osuma. Ohi. Get over here. Come over here. Why? Oh, Osuma! Osuit jo ekalla kerralla. No niin. Ollaanko valmiita? Valmis! Valmis! Pelikää!
Ohi! Ase! Kuka aga! Saitekaa! Laukaus! The sea, he bore us pain and misery. We fought him hard, we fought him well. Another day, we gave him hell. Onko valmis? Hei. Joo, hei! Teillä on kaksi respaa. Mistä hän oikein tuli? Ampui minun selle. Ah, asuma! Asuma!
Asu. Laukaus! Laukaus! Onko se hyökkääjä? Ah, sori, oma. Osula! Ai sori, taas mä ammun sua. Onpa minä en olla, kun en tunne sitä omaa. Kokea kummikään, kaikkihan sen tietää. Osu! Hei! Osu! Jatka vaan selvittää! Osuma! No niin, lähdetäänkö metsästysretkeen? Onko puolustajia? Peli oli! No niin, tämän päivän pelit oli tässä. Kiitokset kaikille. Teidän ansiosta tänään oli hyvät pelit.